Moi fyysikot. Ratkaistaan tänään fysiikan ylioppilastehtävä vuodelta 2022 ja kyseessä syksyn ylioppilaskoe. Aiheena kuulento ja siellä tapahtunut hyppy. Astronautti hyppää kuun pinnalta suoraan ylöspäin ja tipahtaa alas. Ja liike näyttää vähän erilaiselta kuin maan pinnalla, koska kuun kuussa vallitseva putoamiskiihtyvyys on oletettavasti vähän eri. Eli toi liike näyttää, näyttää siinä ikään kuin hitaammalta. Eli. Jos tykkää tällaisista ä, opetusvideotyyliin tehdyistä ylpeyriratkaisuista, niitä on lisää patreon.com kautta Jukka opettaa fysiikkaa. Nyt käydään avaamassa tuo ä, toinen aineisto, jossa ä, viitataan, että tämän ä, hyppääjän repun paikkaa olisi pystytty mittaamaan tässä. Y suunnassa Avatkaa itselle sopiva ää, tiedosto, ää, itse avaan Locker, Noniin, ää, Locker Pro. No niin, Locker Pro-tiedosto aukesi ja mittausdataa on nyt sitten aika paljon. Mahtuu kuitenkin tuohon yhden näkymälle. Ja ää, käs käs käskytetään nyt Locker Prota tekemään meille ainakin se kuvaajan ensimmäinen versio Hyvin usein ne ensimmäiset versiot on aina jollakin tavalla vähän pielessä, eli älkää tyytykö koskaan siihen ensimmäiseen. Pitää ainakin vähän tuijotella, että vastaako se tehtävän antoa. Eli yläriviltä lisää minulla insert, koska olen englannin kielellä liikkeellä, ja sitten kuvaa ja minulla graph. Ja nyt se lisää tällaisen tota, vähän niin kuin hahmotelman, tätä sanotaan murtoviivaksi. Ja murtoviiva tarkoittaa sitä, että Locker Pro yhdisti jokaisen mittauspisteen tänne, eli noin pisteparit. Eli täällä on nämä, eli, eli täällä on nämä pisteparit matkasta ja ajasta, ja sitten täällä ne on koordinaatistossa. Ja tämä ensimmäinen versio on tosiaan murtoviiva. Käydään korjaamassa tämä murtoviiva. Harvoin on, on hyväksytty kuvaajan muoto, Siinä täytyisi olla tosi tiheä mittauksien väli, mittaustaajuus pitäisi olla korkea, että, että murtoviivaa on perusteltua käyttää. Avataan äh, tuolta kuvaajan äh, asetukset. Ja minulla tarjoaa aina akseleiden asetuksia ensin, ja mä käyn vaihtamassa nyt kuvaajan asetukset. Ja nyt tärkeä, tärkeä pointti, Tehtävän annossa pyydettiin, että pisteet, pisteet tässä on näkyvissä ja otetaan tuo nyt pois, eli tämä yhdistä pisteet. Laitetaan tämä pois. Ja sitten tärkeä hyödyllinen työkalu on tämä interpolointi, eli se antaa hiiren liikkua smoothisti kahden mittauspisteen välillä eikä hyppää, hyppää sinne seuraavaan heti, kun siirtää hiirtä. Laitetaan. Laitetaan interpolointi päälle ja sitten katsotaan, miltä nyt näyttää. No niin, nyt siellä näkyy noin varsinaiset mittauspisteet. Ja tuosta ei pidä säikähtää, että ne ei kaikki ikään kuin näyttäisi osuvan jollekin tietylle muodolle, koska mittauksissa on aina virheitä, niin on, on ihan tarkoituksenmukaista, että ne vähän pikkusen on hajallaan noin mittauspisteet. Sieltä kuitenkin erottaa selkeästi jonkinlaisen muodon, ja tuo muoto näyttäisi olevan tämmöinen. Ä, alaspäin aukeava paraapeli. Käydään lukemassa vähän tehtävän antoa, koska siellä oli yksi mielenkiintoinen lause. Ensimmäinen ä, vaatimus menee näin. Laadi graafinen esitys määritetystä etäisyydestä ajan funktiona. Joten täytyy muistaa, ä, kumpi on nyt sitten y ja kumpi x. Ä, matikan tunnilta niin voi muistua mieleen tällainen y on x-funktio. Lyhyesti voidaan merkitä y on fx. Nythän se tarkoittaisi sitä, että etäisyys pitäisi olla siellä, siellä ylhäällä y-akselilla, ja aika pitäisi olla sitten tuolla vaaka-akselilla, että tämä lause, lause vastaisi tuota matikan tunnin lausetta, eli etäisyys ajan funktiona. Tämä taisi mennä jo oikein päin ihan vaan avaamalla se tiedosta, mutta aina näin ei käy. Tehtäväannossa lukee myös, että esityksessä pitää näkyä mittauspisteet Tämä onneksi jo hoidettiin. Käytiin laittamassa pisteet näkyviin. Ja niihin sopiva fysikaalisen mallin mukainen sovite. Ja tämä lause vaatii nyt vähän, vähän tarkastelua. Ja lopussa lukee vielä, että mistä liikkeen mallista on kyse. Ja tässä viitataan siihen, että onko se hyppy, kun tämä astronautti hyppää, niin onko kyseessä mahdollisesti tasainen liike. Muuttuva liike, siis onko siinä, onko siinä siis kiihtyvä liike kyseessä vai jopa tasaisesti kiihtyvä liike. Ja pohditaan tätä sen jälkeen, kun on saatu tehtyä tuo varsinainen kuvaaja ja graafinen, graafinen sovite siihen. Lähdetään pohtimaan tuota fysikaalisen mallin mukaista sovitetta. Aion kertoa teille pikkuisen heittoliikkeestä ja vielä tarkemmin heittoliikkeestä ylöspäin joka tässä tapauksessa vastaa hyppyä ylöspäin. Käydään katsomaan. Jos katsoo se video, niin kyllä siinä oletuksena on, että astronautin liike ei ole tasaista, eli kyllä siinä nopeutta, nopeus selkeästi muuttuu, eli lähdetään aluksi paikaltaan sitten ylöspäin alkunopeudella ja sitten se nopeus näyttää siellä vähentyvän kunnes pysähdytään ikään kuin hetkeksi paikalleen laki lakipisteeseen ja sitten tipahdetaan alas. Voidaan lähteä pohtimaan tasaisesti kiihtyvää liikettä. Ja teillähän tämä on tuttu sieltä voima- ja liikeosiosta. Ja perinteisesti, jos lähdetään harjoittelemaan tasaisesti kiihtyvää liikettä, niin siinä on ehkä auto tai kuula tai jokin liikkuu vasemmalta oikealle alkunopeudella jotain, ja sitten kiihtyvyys, kiihtyvyys muuttaa sitten nopeutta. Ja nyt ne erikoistapaukset oli, tai no erikoistapaukset on sellaisia, että toi alkunopeus ja kiihtyvyys ei olekaan samaan suuntaan, jolloin fyysikko koodaa ne eri etumerkeillä. Ja jos alkunopeus olisi vaikka valittu positiiviseksi, niin kuin yleensä kannattaa valita, ja silloin vaikkapa auto hidastuisi, niin silloin toi kiihtyvyys saisi negatiivisen merkin. Minun piirustuksessa astronautti on nyt tuollainen koripallo. Ja Alkutilanteessa, niin kun ponnistus on jo tapahtunut, niin sen jälkeen astronauttiin tai palloon niin ei vaikuta muut voimat kuin painovoima. Merkitsin positiivisen suunnan ylöspäin, ja nyt jos alkunopeus on sinne positiivisen suuntaan, mikä yleensä kannattaa, kannattaa lukita niin päin, niin Putoamiskiihtyvyys tulee olemaan eri suuntaan. Eli tuo alkunopeus saa tietyn arvon sen ponnistuksen jälkeen, jolloin toi kiihtyvyys on negatiivista alkunopeuteen nähden, jos poistetaan noin vektorimerkit tuolta. Ja kyseessä on siis muuttuva liike, koska ainut voima, mikä vaikuttaa, on, on painovoima alaspäin, jolloin nyt, on, nyt on niin toinen laki sanoo, että kiihtyvä liike. Kun haette maallista tähän apuja, niin siellä se on vähän eri nimellä merkitty. Eli se löytyy kohdasta tasaisesti muuttuva etenemisliike. Ja sieltä löytyy kaksi meille käyttökelpoista matemaattista mallia, eli kaavaa. Käytetään niitä. Nyt kun on käyty noin kaavat shoppailemassa, niin päästään eteenpäin. Äh, nythän nopeudelle olisi oma malli ja sitten paikalle. Meitä kiinnostaa tämä paikan malli, koska tässä mittauksessa oli mitattu nimenomaan paikkaa, eli sitä korkeutta tässä tapauksessa. Nyt huomio kiinnittyy tuonne viimeiseen termiin, jossa tuo kiihtyvyys on mukana, niin siellä on toisen asteen termi, joten, joten tämä on siis tavallaan toisen asteen yhtälö, kavereiden kesken parapeli. Joten lähdetään tekemään sellaista sovitetta, joka olisi tämmöinen toisen asteen yhtälö. Ja katsotaan, kuinka sellainen osuu näihin meidän mittauspisteisiin. Ja toivotaan parasta. Käydään katsoa. No niin, päästiin takas vihdoin tänne Locker Pro-maailmaan. Siinä tehtävän annossa oli, oli tosi monta vaatimusta, eli siinä oli pitkä lista niitä vaatimuksia, joten tässä valmistelussa meni vähän kauemmin, kuin piti pohtia, että miten me ne kaikki sitten mahdollisesti toteutetaan. No, nyt me voitaisiin yrittää sovittaa tähän sitä toisen asteen yhtälöä, eli parabelia. Ja mä avaan tästä pikanäppäimestä tämmöisen käyräsovituksen. Mulla lukee Curve Fit, mutta teillä, teillä, sitten käyräsovitus. Ja valitaan täältä nyt sitten tuohon teoriaan sopiva malli, joka olisi tältä listalta sitten tämä kolmas, kolmas vaihtoehto. Siellä näkyy tuo toinen potenssi, eli parabeli. Ja katsotaan, ainakin tämä kokeiluikkuna näyttäisi meille hyviä uutisia, ja sitten painetaan ok ja käydään katsomassa, kyllä, tämä taitaa olla aika täydellinen tähän tehtävään. Eli voidaan huokaista helpotuksesta teoria, joka tässä taustalla on, jonka perusteella valittiin tämä toisen asteen yhtälö, niin osuu näihin pisteisiin aika lailla täydellisesti. Käydään ottaa screenshotti tästä. Tiputellaan se siihen ikkunaan ja pidetään huoli, että vastataan niihin kaikkiin, kaikkiin kysymyksiin, mitkä siinä on. No niin, siinä on screenshotti ja tärkeää, että sieltä näkyy toi niin sanottu matikkaruutu, jossa, jossa näkyy sitten tuon toisen asteen, asteen funktion näitä kertoimia, eli näillä on tärkeä rooli sitten viimeisessä kohdassa, eli kirjaimet A, B ja C. Ja tässä tehtävässä piti vielä perustella, että miksi, miksi paraapeli. Perustelut voisi mennä näin. Astronauttiin ei vaikuta painovoiman lisäksi muita voimia, jolloin voimien summa ei ole nolla, josta seuraa tässä tapauksessa tasaisesti kiihtyvä liike, jota myös pyydettiin erikseen, eli liikkeen mallina tasaisesti kiihtyvä liike on, on tässä paras mallinnus. Koska tasaisesti kiihtyvän liikkeen matemaattisessa mallissa on toisen asteen termi, niin sen takia oli perusteltua nyt sitten valita myöskin toisen asteen sovite. Ja sitten seuraava kohta. Millä ajan hetkellä astronautti oli korkeimmassa kohdassa? Käydään lukemassa siitä meidän kuvaajasta. Käydään katsomassa kuvaajalta nyt se, se ajan hetki, jolloin korkeus on suurimmillaan. Ja nyt pitää tosiaan tämmöisessä tehtävässä niin Joko voisi tuijotella suoraan, kunhan varmistaa, että tämä interpolointi on päällä, jolloin, jolloin me nähdään noita koordinaatteja täällä, täällä vasemmassa ylänurkassa. Toinen tapa, ehkäpä tässä vähän perustellumpi, olisi sillä tavalla, että otetaan täältä tämmöinen tangentti työkalu, eli kasvunopeus tässä tapauksessa, kun otetaan, ikään kuin derivoidaan tätä paikan paikan funktiota, niin tämä antaisi nyt sitten hetkittäistä nopeutta. Ja nyt se äh, hetkellinen nopeus, niin siellä lakipisteessähän hetkellinen nopeus on nolla. Eli tässä vaiheessa vielä, vielä mennään, mennään ylöspäin jollakin nopeudella, joka on koko ajan pienenemässä, ja nyt sitten päästään lähelle sitä, että derivaatan arvo, eli tämän tangentin kulmakerroin, niin lähestyy nollaa, ja se on tuolla ylhäällä täällä ylhäällä vasemmalla tämä slope, eli se antaa tämän ää, hetkellisen nopeuden kulmakertoimen kautta. Mä asetan sen nyt nollaksi, jolloin mä olen taatusti saavuttanut lakipisteen. Ja nyt ollaan jo tosi lähellä nollaa. Eli tämmöistä tilanteesta olisi hyvä ottaa screenshotti, jossa näkyy nuo koordinaatit ja sitten sieltä valitaan jokin järkevä tarkkuus tuolle ajan, ajan arvolle. Ja screenshotti on hyvä perustelu tälle vastaukselle. Itse valitsin nyt tarkkuudeksi kaksi merkitsevää numeroa eli 0,76 sekuntia. Mennään katsomaan viimeinen, viimeinen kohta, jossa pyydettiin putoamiskiihtyvyyden arvoa näiden mittaustulosten perusteella. Määritä putoamiskiihtyvyys aineiston perusteella ja tässä auttaa nyt tuijotella sitä alkuperäistä matemaattista mallia tälle tasaisesti kiihtyvälle liikkeelle. Eli tässä matemaattisessa mallissa on kolme termiä, ja noin kolme termiä pystyy tunnistamaan tuolta meidän ensimmäisen kohdan kuvaajan ikään kuin matikka-ikkunasta. Jos tuijottaa tuota Locker -Pron tekemää sovitetta, niin kohdassa selkkaapa riviä, joka alkaa y, suluissa M on, ja sitten siellä on A, ja sitten siellä on B, -tä, ja sitten siellä on C, -tä, niin ne vastaa nyt tässä, tässä matemaattisessa mallissa, niin noi ä, kirjaimet A, B ja C löytää paikkansa tuosta. Ja toisen asteen termi on nyt aika helppo paikallistaa sieltä, eli jos katsotte sitä Locker -Pron sovitetta, niin siellä on A kertaa ä, X potenssiin kaksi. Toisen potenssin edessä oleva, oleva kokonaisuus on toi puolikas kertaa A. Ja tässä liikkeen mallissa toi A on se, on se, kiihtyvyys, se tasainen kiihtyvyys. Eli tässä tapauksessa putoamiskiihtyvyys kuun, kuun pinnalla. Ja tämä pitäisi kirjoittaa ylös ja ratkaista pienen pieni yhtälö. Eli jos vertailee tätä matikkaruutua ja tuota, ympyröityä, ympyröityä aluetta, niin siellä tosiaan puolikas A on 0,8672. Ja jos haluaa puolikkaasta eroa, niin kun kertoo kahdella koko, koko yhtälön, niin sitten saa tuon A, eli pikku A, joka se oli piilossa, niin sen arvo on noin 1,7. Ja yksikköhän tulee sitten kiihtyvyyden yksikkö, eli metriä sekunnissa toiseen. Mittausten perusteella tämä on kuun pinnalla vaikuttava putoamiskiihtyvyys. Ja toinen reitti, varsinainen vaihtoehto B, olisi tuijotella sitä termiä B tuolla matemaattisessa mallissa, koska sen Bn paikka on tuolla alkunopeus. Joten jos lähtee alkunopeuden kautta päättelemään tuota putoamiskiihtyvyyttä, niin silloin pitää käyttää nopeuden kaavaa tasaisesti kiihtyvälle liikkeelle. Ja jos tähän sijoittelee sopivat arvot, niin pystyy ratkaista tuon A tuolta ja tulee pääsemään samaan tulokseen. Eli tässä oli toinen tapa, tapa tehdä tämä viimeinen kohta. Noin yleensäkin niin monesti fysiikan tehtävissä reittejä sinne maaliin voi, voi olla useita. Muista kuitenkin perustella ne aina, aina hyvin ja sillä tavalla, että kuka ikinä sitä tehtävää lukee, niin pystyy seuraamaan sitä ja äh, kummalla tahansa tavalla teitkin tämän tehtävän, niin muista ilmoittaa vielä tulos pyöristettynä ja laita sinne oikea yksikkö perään. Jos tykkäsit tällaisesta ylppäriratkaisusta, missä on vähän teoriaa mukana, niin niitä löytyy lisää patreon.com kautta Jukka opettaa fysiikkaa. Tupen puolella tietenkin kannattaa tilata kanava ja tykkäillä videoista, että minä saan tiedon, että näitä videoita suorastaan vaaditaan lisää. Yes. Voimia opiskeluun ja nähdään ensi kerralla. Moikka!